Moi ja tervetuloa kuuntelemaan Ytimeen podcastia. Täällä Emmi ja Milla. Jälleen kerran. Ja nythän on niin, että on kuulkaa meille ainakin hyvin tämmöinen ajankohtainen aihe, koska nyt on alkanut Mount Everestillä tämä aikaikkuna, jona sinne voi kiivetä. Kyllä. Huipulle meinaa. Jep. Huhtikuun puolesta välistä sinne toukokuun puoleen väliin, oliko se näin? Oliko se 3 kuukautta? Ei se niin pitkä ole. No kuitenkin. Toukokuun loppuun. Joo. Puhutaan hyvin pienestä aikaikkunasta, jolloin saa suorittaa. Jep, ja se on niin kuin nyt. Joo, eli jos et ole pikkuhiljaa Nepalissa, niin oot myöhässä. Näin on. Yhtenä esimerkki, tai voisit toimia myös tällaisen ruotsalaisen Göran Kroppin tavoin, joka oli päättänyt vuonna 1996, että hän aikoo tämän Everestin valloittaa, niin hän päätti siis lähteä pyörällä sinne. Hän oli ruotsalainen vesseli ja hän polki siis sinne Nepaliin ja sitten kiipesi sinne huipulle ilman lisähappea ja sitten polki sama matka vielä takaisin Himbeen. No se on ollut vähän tommonen vähän tuollainen ekstriimimpi urheilusuoritus. Ja jos pyörällä haluaisi lähteä, niin sitten on kyllä jo sitten on auttamatta myöhässä. Just näin. Jep. No mutta tänäänhän meillä oli tarkoitus jutella vähän nyt näistä vuorihommeleista. Nythän on noussut uutisiin ainakin just tämä Everestillä paljastunut vakuutuspetoskandaali. Ja sitten toinen aihe oli tämä Alpine Divorce. Alpine Divorce. Kyllä, joka on myöskin nytten tässä lähikuukausina ollut aika trendaava TikTok maailmassa. Jep. Juuri näin. Niin siitä myöskin tulee sitten esimerkkikeissiä, että mitä se voi pahimmillaan tarkoittaa sekä mitä se sitten yleisesti tämä termi nyt tarkoittaa ja miksi se on vähän tämmöinen viraaliksi ehkä noussut. Joo. Ja voidaan jopa pohtia, tai ainakin kuulijat voi pohtia, ja voidaan mekin vähän pohtia, että oltaisiko me oltu jo lähellä tämmöistä Alpine Divorce-tyyppistä. Se voi kelle vaan. Se voi, no melkein kelle vaan. No niin, sehän kuulostaa mielenkiintoiselta. Mutta lähdetäänkö nyt eka tällä järkäleellä, eli tällä Mount Everestillä liikenteeseen, joka on siis maailman korkein vuori. Jep. Ja siellä Mount Everestin huipulla on tämän meidän maapallomme korkein kohta. Ja tarkalleen ottaen se on 8848,86 metrin korkeudessa merenpinnasta. Ja tämä on mitattu vuonna 2020. Ja tiesitkö, että sehän täytyy mitata vähän niin kuin jatkuvasti uudestaan, koska tämä Mount Everest kasvaa noin 4 millimetriä vuodessa. Ai kasvaa? Joo, koska alun perinhän se on syntynyt, kun mannerlaatat on tällä lailla törmännyt. Joo. Ja se törmäys tavallaan vieläkin on vähän niin kuin käynnissä. Niin se pikkuhiljaa sieltä kohoaa se Himalajan vuoristo vielä korkeammaksi. Okei. Joo. Olisin ajatellut, että jos jotain, niin olisi voinut olla jo pienenemään päin lähinnä tämän ilmastonmuutoksen vuoksi, että jos siellä on vaikka joku nyppylä lähtenyt jo sulamaan tai jotain, mutta emme tiedä toimiko vuoret niin. Toi sun kuulosti ihan hyvältä. Joo, no pitäydytään tässä mun teoriassa. Tai no jos vähän lisää perehdytään tähän itse vuoreen ennen kuin mennään tähän tapaukseen, niin tahtoisin kertoa, että Mount Everesthän siis sijaitsee Nepalissa tai Nepalin ja Kiinan aika lailla rajalla on tämä Himalajan vuoristo, jota osa tämä vuori sitten on. Ja ensimmäisen kerran Mount Everestille on kiivetty vuonna 1953 toukokuussa. Ja sinne on mennyt uusiseelantilainen Edmund Hillary ja sitten Tenzing Norgay niminen serpa. Ja siellä huipulla, kun ollaan, niin siellä on vain 1/3 tästä happimäärästä, mitä meillä on täällä niin kuin alhaalla käytettävissämme. Ja tämä huippulämpötila voi laskea siellä jopa -60 asteeseen tuulen kanssa. No, noin 1000 ihmistä yrittää kivetä sinne huipulle joka vuosi. About rallaa.
Ja onnistuneita nousuja tämän koko vuoren historian aikana on ollut yli 11 000 jo. Joo. Ja noin 6 000 eri ihmisen toimesta. Eli monethan esimerkiksi serpat kiipeä sinne useamman kerran. Totta. Joo, ja eli niin, kiipeilykausihan tässä tulikin jo, eli se on huhtikuun puolesta välistä toukokuun loppuun, ja sitten myös syksyllä on ilmeisesti joku vielä lyhyempi ikkuna, milloin voisi olla mahdollista tämä kiipeäminen. Ja kiipeäminen sinne kestää tyypillisesti noin 2 kuukautta. Joo, tai siis niin kuin siihen pitää varata semmoista pari kuukautta siihen reissuun. Herranjumala. Joo, eli siis tämä pitkä aika kuluu lähinnä siihen, että kehoa täytyy totuttaa siihen vähenevään happeen. Eli siellä leireissä hengaillaan jonkun aikaakin ja sitten aina käydään vähän semmoisilla vaelluksilla siellä, että totutellaan siihen happeen. Ja sitten odotellaan sitä hetkeä, kun sinne voi kiivetä, eli se riippuu niin paljon siitä säästä. Ja vuorillahan nuo säät voi muuttua ihan hetkessä. Eli se varsinainen nousu perusleiristä huipulle kestää semmoiset 4-7 päivää. Mutta Niin, mutta sitten sitä pitää tosiaan sitä kytätä silloin, että milloin on nyt se hetki, että sinne voidaan mennä. Joo. Ja sitten kun on se hetki, niin sittenhän sinne lähdetään oikein sankoin joukoin. Eli saattaa olla, että jopa 100 kiipeilijät yrittää ryntää niin kuin saman päivän aikana sinne huipulle, koska se niin kuin sääikkuna asettuu siihen. Ja silloinhan sinne saattaa tulla pikkuinen ruuhka niin sanotusti. Ja sinne onkin kuollut yli 300 ihmistä Everestille ja arviolta 200 ruumista on edelleen siellä vuorella, jos saatu alas. Ja kuuluisimpia tämmöisiä ruumiita on tämmöinen Green Boots. Ootko kuullut? Ehkä. Joo, eli hän oli tämmöinen intialainen kiipeilijä, joka kuoli vuonna 1996 täällä Mount Everestillä. Ja hänen jäätynyt ruumis oli jäänyt sinne. Ja hänellä oli tällaiset limevihreät saappaat jalassa, niin siitä tuli vähän tämmöinen niin kuin maamerkki siellä, että se toimi sellaisena tien viittana koillisreitillä vuosikausia. Ja sitten vuonna 2014 siirrettiin pois siitä näkyviltä. Joo. Ja pahin yksittäinen tämmöinen uhrivuosi on ollut 2023, jolloin siellä kuoli 18 ihmistä. Se on aika paljon, joo. Ja sitten just kun katsoo niitä joitain kuvia, kun siellä on jengi ihan niin kuin rivissä toisen niskassa kiinni, niin eikö niitäkin ole ollut aika paljon semmoisia tapauksia, että sitten just kun se jono ikään kuin jää vähän jumiin, ja sitten jos sulta loppuu, sä et saa, tai niin kuin happi loppuu siitä, etkä pääse ikään kuin siitä tilanteesta pois mihinkä suuntaan, niin sitten jengi on siinä tuupertunut ja kuollut sitten sinne keskelle jonotilanteita. Jep. Siis aika paljon näitä kuolemia on tapahtunut just sen takia, että kun on varattu sitä happea jonkun verran. Tai suurin osa näistä kuolemista ilmeisesti tapahtuu siinä vaiheessa, kun sä oot päässyt sinne huipulle ja sä lähdet alas, niin ihan jotain yli 300 metriä siitä huipusta. Niin sillä alueella just tämä, että sit sä jonottelet sinne, käytät sen sun hapen, pääset sinne huipulle, mutta sit sulla ei olekaan sitä happea enää siihen paluumatkaan. Niin. Ja sitten toki näitä, että sitten on jäädytty siihen jonoon tyyliin tai verrattu, kun ei liiku se jono. Ja varmaan se on aika hidasta, koska sitten tietty, kun varmaan ihmiset on siellä huipulla, ne on ihan superfiiliksissä, niin en varmaan ajattele, että se varmaan lähtee täältä pois, että noi seuraavat pääsee, eikä jäätyisi tuonne kuoliaaksi. Niin, ja saatika sitä, että pitäisi varmaan lähteä muuten pois, että riittäisi mullakin sitä happea tästä vielä palailla. Jep. Mutta just tämä on tämä pahin pullonkaula, mikä siellä tulee, niin on nimeltään Hilary Steep, just mistä ne kuvatkin on. Mikä on se sellainen kapea muodostelma siinä just ennen huippua, missä sitten menee just tämä jono. Niin siihen just nämä pahimmat jonot syntyy. Joo, ja siis yksi, mistä on myös paljon kuvia, niin on se, että sehän on täynnä roskaa se vuori. Ja sitä on kuvailtu, että se on maailman korkein kaatopaikka. Joo, siitä mäkin katoin. Ja sitä arvioidaan, että sitä on 30-50 tonnia tällä hetkellä siellä. Ja yksi kiipeilijä tuottaa arviolta noin 2-12 kiloa sinne tullessaan. Ainakin nyt yksi lähde sanoi näin, mutta pääsääntöisestihän se tulee niistä kaikista, niistä happisäiliöistä ja tämmöisestä tämän kaltaisesta. Niin.
Niin kyllä, mutta just ajattelen, että se kuitenkin se yksi ihminen on viikkotolkulla siellä leirissä. Niin, ja toikin voi olla niin kuin mukana. Niin, täällä mulla oli tällainen tieto, että 8 kiloa roskia ottaisi noin yksi kiipeilijä. Joo, niin mä yritin sanoa. Ai jaa. 8-12. Okei. No mä varmaan kuulin väärin. Joo. Varmaan sanoit oikein. No niin, 8-12 on nyt tämä meidän virallinen arvio. Mitä paljon ihminen tuottaa, tai kiipeilijä tuottaa jätettä siellä Mount Everestin matkallaan. Jep. Ja siis jo happipulloja, telttoja, köysiä, ruokapakkauksia. Ja varmaan siinä on just se ollut, että ihmiset on mennyt sinne ja suorittanut sen. Ja sitten ne on ihan loppu totta kai ja onnellisia ja näin. Niin sitten niitä ei enää ehkä ole niin paljon kiinnostanut se, että ne vei sinne roskansa, kun ei ne tietenkään tarvitse enää niitä välineitä, vaan sitten ne jää sinne. On kyllä hullua. Siis kaiken se ihminenkin onnistuu sitten tyrimään ja sillä tai niin kuin, on se aika hirveätä ajatella sitten, että siitä on jostain noin hienosta on tullut sitten kuitenkin ihan täysin vaan tommonen bisnes ja kaatopaikka. Jep. Ja siis 2019 Nepalhan on järjestänyt tällaisen massiivisen siivousoperaation, jossa siis ne poisti 10 000 kiloa roskaa vuorelta. Ajattele, miten paljon ne on sieltä silloin vienyt ja silti sinne on jäänyt niin paljon. Jep. Ja sitten ilmeisesti suurin tämmöinen ongelma on siis siellä ihmispaska. Joo. Koska sehän ei, siis näitä vessoja, jotain tällaisia vessoja on siellä perusleirissä, jotka pystytään sitten vielä tyhjentämään, mutta sitten sen jälkeen ei ole mitään vessoja, vaan sitten pitää tehdä tarpeensa sinne jonnekin. Niin sitten kun ne ulosteet jää sinne, ne ei maadu, koska siellä on kylmä, niin ne jää sitten sinne. Ja ne alkaa aiheuttaa terveysongelmia ja eritoten ongelmia näiden niin kuin alempana olevien kyläläisten juomaveteen, kun se valuu sieltä, tiedätkö, näitä sulamisvesien mukana se ihmisuloste. Niitä se aiheuttaa ihan todellisia terveysriskejä ja ongelmia siellä niin kuin vuoren juurella asuville ihmisille. Ja nythän onkin tullut uusi sääntö, että kiipeilijöiden on kannettava oma ulosteensa alas sieltä vuorelta perusleiriin pusseihin pakattuna. Jep. Ja toivottavasti sitä sitten noudatetaan. Kyllä. On kyllä. Ihminen on niin sitten tommonen kuitenkin kapeakatseinen monissa tilanteissa. Että ja sitten vielä kun massat on niin isoja, niin kyllä se helposti vaikuttaa. Jep. Ei hyvä. Mutta joo, ja mä luin kanssa jonkun, että nyt sitten nykyteknologian myötä niin esimerkiksi jollain drooneilla voitaisiin jatkossa sitten helpommin vähän kerätä niitä roskia sieltä ja näin. Joo, mäkin luin. Sehän olisi kyllä hyvä. Jep. Mutta joo, silleen kun ajatellaan, että vaikka 11 000 kertaa on huiputettu tämä Everesti, niin ei se silleen kuulosta kauhean iso paljolta. Että niin. Kuitenkin niin kuin aika marginaalinen määrä ihmisiä kuitenkin, ketä siellä on käynyt, vaikka on kuitenkin jonoksasti riittänyt. Mutta arvaappa monta kertaa on huiputettu maailman toisiksi korkein vuori, nimeltään K2, jonka korkeus on 8611 metriä. Eli oliko siinä nyt noin parisataa metriä? Joo. K2. Missä K2 on? No K2 on Pakistanin ja Kiinan rajalla, tällaisessa kuin Karakorumin vuoristossa. En mä osaa sanoa. Varmaan sitten niinku enemmän. Ei. Vähemmän. No, puolet vähemmän. Joo, ei. Vastaus on väärin. Eli tämä K2 on huiputettu, tai täällä on tällainen tieto, kun elokuuhun 2023 mennessä on tehty vähän yli 800 huiputusta, joista on ja sitten tänne vuorelle on kuollut noin 90-100 ihmistä. Että aika paljon vähemmän. Niin. Mutta siinä on aika suuri toi prosentti. Jep, joo. Kuolleita. Mutta joo, tämä onkin vähän tämmöisen pahemman vuoren maineessa tämä K2. Eli esimerkiksi tämän lempinimi on Savage Mountain. Joo. Eli raakavuori. Ja ennen vuotta 2021 noin joka 4. huipulle yrittänyt niin kuoli. Eli kuolleisuusprosentti oli silloin lähes 25. Mutta nyt se on laskenut johonkin 12-13%, koska on parantunut nämä varusteet ja on tullut enemmän näitä kaupallisia retkikuntia. Niin, eli tämä on siis teknisesti huomattavasti haastavampi vuori kiivetä. Joo.
Mutta sinänsä harmi, että tämä jäi lyhyemmäksi, koska olisipa ollut niin kuin, silleen siistiä, jos maailman korkein vuori olisi ollut myös samalla maailman niin kuin vaikein kiivetä. Tai Niin. silleen, että Jep. Mount Everest on kuitenkin suhteellisen helppo, jos näin voi nyt sanoa, Niin. kiivettäväksi. Ainakin silloin, kun siellä on just se hyvät olosuhteet. Joo. Ja tänne on vielä pienempi tämä, milloin tänne voi mennä. Eli siinä on vaan sellainen lyhyt, vielä lyhyempi aikaikkuna. Ja se on joskus heinä-elokuussa. Ja se on kaikista lyhyin näistä yli 8-tonnisista vuorista. Tietääkö me, kuinka paljon on yli 8-tonnisia vuoria? Tiedetään. Paljon. Olisiko niitä ollut 14? Joo. Niinpä. Siihen joukkoon ei ihan kuka vaan pääse. Ei pääse. Joo, kyllä ne on jo valittu. Ja tänne on ensikiipeily tehty vuotta myöhemmin kuin tuonne Mount Everestille. Niin. Et kuitenkin. Vuonna 1954 on tännekin 2 italialaista kiivennyt. Joo. Aikamoisia. Se on kuule aikamoinen se vuori sitten, että sinne ei pelkällä rahalla pääse. Niin. Mistä puheen ollen? Raha. Niin. Joka ratkaisee. Jep. Eli bisneshän tästä on tullut. Kyllä. Jos nyt vaikka puhuu luvuista tuon Mount Everestin osalta, että kuinka paljon saa pulliainen pulittaa, jotta sinne pääsee, niin nyt kun tuossa ynnättiin yhteen meidän muistiinpanot, niin päädyttiin lukuun 50-100 000 dollaria about, riippuen nyt sitten siitä, just sanoit, että esimerkiksi sitten, että jos haluaa enemmän tämmöistä VIP-settiä, niin sitten saa maksaa enemmän, ja toki varmasti just näillä oppailla ja niillä retkikunnilla on tosi paljon eroa, ja en tiedä, voiko olla just jopa sillä, että mihin reitille lähdet, en osaa sanoa. Mutta tässä niinku paljon menee jo niinku ihan näihin tämmöisiin lupalippulappuasioihin, että esimerkiksi se kiipeilylupa on nyt niinku viimeisimpien vuosien aikana korotettu 15 000 dollariin. Jep. Ja sitten tämmöisiä niinku viranomaisyhteydet ikään kuin, tai se apu, tai miksi sitä nyt sitten ikinä sanoisi, ja tämmöiset niinku näille työntekijöille, jäätikkötyöntekijöille ja muihin, niin varmaan just niin fasiliteettien niinku tämmöiseen kunnossa pitämiseen ja muihin tämmöisiin, niin näihin menee sitten jo yli 5 000 dollaria. Ja sitten nyt on tullut just se roskapantti, 4 000 dollaria. Eli sitten saa siitäkin jo maksaa, kun sitä roskaa on siellä niin paljon, niin tämmöisen kulun myös sitten siitä. Niin siis onko se sellainen kulu vai mitä pantti? Kulu, okay. joo. Niin. Sitä ei saa takaisin. Tai ainakin niin luki tuossa jossain. No, tai joo. Mutta sitten jos miettisi vaikka vähän tämmöistä, sittenhän siellä on niinku paikallisempia, just näitä nepalilaisyritysten retkikuntia, niin niiden sitten noi kulut on vähän pienempiä, että just jollain 38 000 dollarilla voisi sitten saada sen paketin. Jep. Joo, ja sitten mä luin, että joku, en nyt muista minkä maalainen yritys oli kyseessä, mutta tarjosi tällaista niin kuin VIP-pakettia, että sitten just, että sinne sun tavarat kannetaan ja näin, ja sitten sulla on joku lämmitetty teltta siellä perusleirissä ja jotain, sisältykö siihen joku lämmitetty huussikin tai jotain, niin se maksoi joku 222 000 dollaria se reissu. Jep. Et en mä tiedä, kyllähän tuosta vähän ehkä niinku rupeaa olemaan kauempana se semmoinen jossain määrin se harrasteisuus niinku siihen kiipeilyyn, tai toki varmasti niitäkin paljon on, mutta sitten just kun siitä on tullut aika tommonen business ja sinne on ehkä tuotu vähän sitä semmoista niinku mukavuutta ja sitten toki siinä on niinku iso meriitti lätkästä sitten johonkin someen, että täällä on oltu, niin siitä on varmaan tullut vähän enemmän tommonen kaupallistettu. Jep, ja helppoa se on kaupallistaa, koska se on niin ainutlaatuinen, koska se on maailman korkein paikka. Jep. Ja siis varmaan siinä on just se, että ihmiset haluaa mennä sinne just sen takia, koska se on se maailman korkein paikka. Että. Kyllä. Sitä on vaikea niin kuin pistää paremmaksi, lähes mahdoton. Ja vielä jos se kasvaa niin valtavaa vauhtia jatkuvasti. Jep. Vuori. Jep.
Ja sitten just toi, että ei se ole sit niin siistiä sanoa, että olen ollut maailman toiseksi korkeammalla paikalla, vaikka näiden meidän äskeisten tietojen valossa se olisi paljon coolimpi suoritus. Jep, just tämä. No sitten vielä luvuista sen verran, että Nepalin hallitus saa näistä luvista ja maksuista ja muista niin noin $20 miljoonaa per kausi. Ja sitten jos miettii just vaikka niitä paljon ne Sherpa-oppaat tienaa, niin se oli noin $5,000 vuodessa, niin kuin tai se $5,000 sieltä sesonkiajalta. Ja se on siis noin 7 kertaa enemmän kuin semmoinen keskipalkka tuolla Nepalissa. Eli siis tosi hyvin tienaava ammatti. Ja sen takia varmasti niin kuin, se on vähän myös semmoinen siellä niin kuin vaikka sukupolvilta toiselle kulkeva. Ja sitten oli myös maininta, että just nämä nuoremmat Sherpa-sukupolvet on alkaneet perustaa just näitä omia firmojaan ja niin kuin vähän kilpailla sitten näitä länsimaisia yrityksiä vastaan. Kyllä. Mutta joo, siis tosiaan, niin kuin jo tuossa sanottiinkin, niin kuolemia siellä tapahtuu paljon ja iso osa niistä, siis erään lähteen mukaan, niin 174 Sherpaa on kuollut siellä vuorilla, mikä olisi noin 1/3 kaikista niistä kuolonuhreista. Ja sitten näillä tilastoilla niin toi on päässyt justiin maailman, miten se nyt sitten kääntyisi? No varmaan niin vaarallisimmiksikin, mutta niin kuin kuolettavimmaksi työksi. Niin, joo varmaan. Jep. Joo, kyllähän onhan siinä aika isot riskit sitten kuitenkin sille palkalle. Ja Jep. ne kuitenkin tekee siellä ne kaikki vaativat, käy kiinnittää ne kaikki köydet ja tikkaat ja kaikki tällaiset. Ja Niinpä. Sitten voi länsimaalaiset sen kuvaa käpsyttelee siitä sitten sinne. Mutta joo, tässä oli sitten kommenttia myös siitä, että vaikka siellä niin kun koko ajan enemmän käy niitä onnettomuuksia, mutta toki sitten onko se suhteessa siihen kävijämääriin, niin tuleeko niitä nyt enemmän vai vähemmän, en tiedä, tai näin. Niin. Mutta kuitenkin aika paljon, niin että ne nyt jotenkin sitten hillitsisi tätä turismia, niin vielä mitä? Vaan nimenomaan justiin se, että se on siis tommonen niin kuin vaarallinen ja niin kuin riskijuttu, niin kyllä kasvattaa sitten vielä sitä niin kuin markkinointia ja muutenkin sitä bisnestä. Että aikamoisen rahakoneenhan siitä on saatu. Jep. No vaikka tämä Mount Everest onkin nyt tämä niin sanotusti rahakone, niin sitten keksittiin kuitenkin keino, miten siitä saadaan lypsettyä vielä vähän enemmän. Ja siitähän tässä nyt on sitten viime päivinä uutisoitukin, tai viime päivinä vai viikkoina, miten tämä aika tässä nyt menee. No, mistä tässä nyt on kyse? Niin tässähän on kyse tästä Everestin helikopteripelastushuijauksista. Ai niistä? Niistä. Jep. No niin, ja mites tässä nyt on sitten huijattu? Eli tässä on kyseessä ollut tämmöinen laaja vakuutuspetos, jossa on järjestetty tällaisia turhia helikopteripelastuksia. Eli on haettu tämä turisti täältä vuorelta helikopterilla, sitten se on lennätetty sairaalaan, jossa on sitten tehty vääriä diagnooseja ja papereita, ja sitten nämä on laskutettu vakuutusyhtiöiltä. Koska toki näillä kaikilla turisteilla on tällaiset kalliit pelastusvakuutukset, koska aika harva varmaan nyt lähtee kiipeämään tolleen vuorelle ilman vakuutusta, ja eikä toi nyt muutenkaan ole ehkä ihan sellaista perus keskipalkka sen tyypin hommaa, tai sitten sä oot säästänyt siihen tyyliin tai aika kauan, mutta että jos sä sinne pitäisi ainakin se $50 olla, että sä sinne pääset, niin kyllä ne varmaan pääsääntöisesti on vähän rikkaampaa porukkaa. Niin on varaa ottaa sitten myös vähän paremmat vakuutukset. No, mites tässä sitten nyt on toimittu? Tässä on ollut useampia menetelmiä. Eli ensimmäinen huijaus on, tai vaihtoehto, tai menetelmä, tai miten vaan, on ollut tämmöinen vapaaehtoisesti sairaat vaeltajat. Eli esimerkiksi turistit on ollut vähän siellä basecampissa silleen, että olihan siinä, ja ei vähän ollut se, että ei kyllä jaksaisi välttää kävellä täältä alas, että vähän on matkaa.
Niin sitten on voinut nämä oppaat esittää heille tämmöisen tarjouksen, että no, mitä jos esität, että olet vähän kipeä, tai esität, että sulla on vaikka näitä vuoristotaudin oireita, ja sitten soitetaan sulle helikopteri hakemaan. Mm-hmm. Ja nämä turistit on tarttunut tämän tarjoukseen, ja opas on hoitanut loput. Eli on soittanut helikopterin, helikopteri on vienyt ne lääkäriin, ja turistit on siellä osannut sitten kertoa, että minkälaisia oireita on ollut. Ja esimerkiksi tämmöinen anonyymi lääkäri just tästä Kathmandun kylästä, alueesta, on kertonut, että on havainnut just kasvavaa määrää tällaisissa pelastuksissa, joissa kiipeilijät ovat olleet vain liian väsyneitä laskeutumaan itse. Ja että kiipeilijät on osannut luetella 6-7 oiretta sairaalaan saapuessaan. Ja se on ollut sitten lääketieteellisesti uskottavaa. Niin. No sitten on ollut toinen menetelmä on ollutkin sitten taas tämmöinen vähän niin kuin pakotettu tai manipuloitu. Eli yli 3000 metrin korkeudessa voi alkaa tulla just tällaisia lieviä vuoristotaudin oireita. Ja siis vuoristotautihan on oikeasti siis todella vaarallinen ja siihen on paljon ihmisiä kuollutkin tuolla vuorilla. Joten sillä on myös aika helppo sitten pelotella niin kuin näitä turisteja, jotka on siellä. Ja ehkä ne saattaa olla joku pieni oire ja sitten nämä oppaat ja majatalojen pitäjät siellä on ruvennut vähän tälleen, tiedätkö, pelottelemaan, että nyt oikeasti toi on tosi vakavaa. Niin. Että nyt nyt on soitettava sulle tämä helikopteri ja sun on lähdettävä tästä niin kuin sairaalaa, että tuo on kuoleman vakavaa, vaikka olisikin ollut vain jotain lieviä pikkuoireita, jotka olisi ollut ihan normaaleja. No sitten varmaankin nämä turistit ei ole välttämättä sitä hirveästi lähtenyt kyseenalaistamaan, niin. No, vaan koska jos sä oot tuollaisessa niin kuin vieraassa tilanteessa, eikä sulla ole vaikka hirveästi ollut tuollaisia vuoristotaudioireita, niin kyllähän se sitten siinä voit helposti uskoa, mitä sulle sanotaan. Ja sitten joissain tapauksissa on ollut vielä, on sanottu, että vaeltajille on annettu tätä vuoristotautia ja ehkäisevää lääkettä ja sitten jos on runsaasti vettä ja silloin on ilmeisesti saatu tällaisella menetelmällä aikaan näitä vuoristotaudin oireita. Kiva, niin että ne on ihan niin kuin mennyt siellä sitten myrkyttelemään jengiä. Jep, no tavallaan. Ja sitten mediassa on levinnyt myös tällainen väite, että oppaat olisi sekoittanut näiden kiipeilijöiden ruokaan ruokasoodaa tai jotain muita tämmöistä pilaantuneita aineksia, että nämä olisi saatu sairaaksi nämä turistit. No siinä on kyllä menty aika pitkälle. Jep, mutta tätä ei ole nyt pystytty kyllä, viranomaiset ei ole pystynyt tätä todistamaan tätä väitettä, että tähän pitää nyt suhtautua vähän tälleen kriittisesti, että onko tämä totta. Otin totuutena. No kyllä. Kyllä tämä voi totuutena ottaa. Voidaan vähän taivastella enemmän. Mutta joo, eli tässä on siis ollut mukana tässä huijauksessa, tämä on ollut tällä aika laaja, koska tässä on ollut näitä vaellus- ja opasyrityksiä, sitten just näitä oppaita ja serpoja, helikopteriyhtiöitä, sairaaloita ja lääkäreitä ja sitten joissain tapauksissa myös nämä laiskat ja väsyneet kiipeilijät. Sitten on saatettu esimerkiksi myös näin, että nämä helikopterimatkat on laskutettu vaikka useammalta vakuutusyhtiöltä. Et esimerkiksi on ollut yhdessä helikopterissa vaikka 4 turistia ja se on sitten laskutettu 4 erillisenä täyshintaisena pelastusoperaationa. Ja esimerkiksi yksi tällainen dokumentoitu tapaus on ollut, että 4 hengen yhteislento on tuottanut $31,000 pelastuslaskun plus $12,000 lääkärilaskun. Että ihan isoista summista on ollut kyse. No joo. No sitten totta kai näihin on tarvittu tämmöinen lääkärin allekirjoitus näihin. Tarvittu tämä lääkärin todistus, että on oikeasti ollut sairaita. Ja esimerkiksi tämmöinen yleislääkäri kuin Dr. Kabir Thakali oli toiminut yleislääkärinä siis täällä Kathmandussa ja oli aiemmin vain konsultoinut tällaista Sherhin
sairaalaa, joka oli yksi näistä sairaaloista, jotka oli mukana tässä korruptioringissä. Ja hän kertoi syyttäjälle, että oli nyt nähnyt 627 väärennettyä lääkärin todistusta, jossa oli käytetty hänen nimeään ja hänen leimaansa allekirjoituksena. Ja nämä kaikki oli ulkomaalaisia potilaita vuosien 22 ja 25 välissä. Ja todellisuudessa hän ei ollut hoitanut yhtäkään näistä potilaista. Aha. Jep. Sitten on toinen kommentti tällaiselta kanadalaiselta kiipeilijältä, joka oli lähettänyt tällaisesta sähköpostia tänne Nepalin näille poliisiviranomaisille tammikuussa 2026. Ja oli kertonut näin, että heiltä oli evätty oikeus laskeutua jalan, vaikka he olivat aikoneet laskeutua sieltä vuorelta takaisin jalan. Ja he oli vähän niin kuin pakotettu tai painostettu niin kuin nyt sitten tähän helikopterikyytiin. Ja sen seurauksena tämä naisen vakuutusyhtiö oli saanut $8,200 helikopterilaskun sekä $1,300 laskun sairaalahoidosta. Ja tämä sitten oli heti, kun tämä oli palannut täältä matkaltaan ja kuullut näistä pelastushuijausjutuista, niin tämä oli sitten heti ilmoittanut tästä tänne viranomaisille. Tästä tiedostaan tämä kanadalaisnainen. Toi on kyllä vähän, että sitten kun käy pikkasen liian röyhkeäksi, niin kyllähän noista vaikea nähdä tilannetta, ettei sitten joku näistä kiipeilijöistä olisi ollut sitten eri mieltä, että tämä ei olekaan nyt ihan ok ja ilmoittanut. Tai sitten aika monta muutakin liikkuvaa osaa ja kumppania tuossa, niin joku laulaa aina. Jep. Ja siis ajattele vähänkö silleen, aika ikävä. Ajattele, jos sä oot niinku säästänyt koko elämässä tuolle Mount Everestille menoa ja sitten sut tavallaan sieltä huijataan pois ennen kuin sä oot edes päässyt kiipeämään. Ja sulla uskotellaan, että sulla on joku nyt kuolemansairaus ja sitten sut täytyy lähteä sieltä. Totta. Niin. Aika kurjaa. No on kyllä. Ei hyvä bisnes nyt kyllä. Ei. Mutta joo, tämähän, jos mennään siihen, että miten tämä lähti purkautumaan tämä vyyhti, niin tässä on nyt syytteessä noin 32 henkilöä ja tämä toiminta on jatkunut ainakin vuodesta 2018 alkaen. Noin 4700 turistia on saattanut joutua tämän huijauksen kohteeksi ja epäillään yli 300 tällaista feikkipelastusta tapahtuneen. Rahallisesti tämän huijauksen arvo on ollut noin $20 miljoonaa. Nepalin poliisiviranomainen on toimittanut tämmöisen monisatasivuisen tutkintaraportin, jossa hän nimeää ainakin 16 vaellusyritystä, 5 pelastusyritystä, 4 helikopteriyhtiötä ja 3 sairaalaa, jotka on niin kuin ollut tässä nyt tutkinnan kohteena ja rikosepäilyssä. Niin. On siihen porukkaa mukaan saatu. Jep. No, tämä nyt ei ole kuitenkaan ensimmäinen kerta, kun tämä tapaus on niin kuin nostettu esiin. Okay. Vaan vuonna 2018 on jo ensimmäisen kerran Nepalin hallitukselle eräs tutkintaryhmä on tehnyt tämmöisen 700-sivuisen raportin, jossa on käsitelty jo tätä samaa korruptioitunutta vakuutuspetosvyyhtiä. Ja se on toimitettu sellaiselle silloiselle turismiministerille, jonka nimeä en nyt yritä tässä kääntää ja vääntää. Ja tämä raportti on paljastanut jo silloin tämän systemaattisen helikopteripelastusten niin kuin väärinkäytön. Ja on dokumentoitu, kuinka rikolliset operaattorit olivat ottaneet useita vakuutuskorvauksia samasta helikopterilennosta, painostaneet turisteja suostumaan evakuointeihin vähäisten vaivojen perusteella. Ja tämä komitea oli tutkinut 10 helikopteriyhtiötä, 6 sairaalaa ja 36 vaellusyritystä. Tämä raportti siis jo silloin todisti, että tämä huijaus on ollut käynnissä jo vuosia ennen kuin tästä nyt nousi uutinen tällöin vuodenvaihteessa, vai milloin tämä nyt sitten, jos nyt uudestaan, mutta kuitenkin.
No sitten tämä vähän jäi niin kuin tutkimatta, koska yllättäen tämä silloinen turismiministeri sattuikin kuolemaan tällaisessa helikopterionnettomuudessa vuonna 2019. Eli tapahtui helikopterionnettomuus, jonka kyydissä oli 7 matkustajaa ja ne kaikki kuoli, mukaan lukien tämä turismiministeriö. Syyksi on sanottu huono sää ja lentovirheet. Mm-hmm. No sen seurauksena tämä raportti meni käytännössä niin kuin unholaan, painui jonnekin, vaikka tämä oli kuitenkin kovin massiivinen 700-sivuinen tutkinta, niin toimenpiteitä ei sitten oikeastaan tapahtunut. Niin. Tähän turismiministeriin liittyi muutenkin vähän tämmöisiä korruptioepäilyjä. Eli häntä oli epäilty liittyen tällaiseen Nepal Airlines Airbus A330 lentokoneiden hankintaan liittyneeseen korruptiotutkintaan, jonka oli arvioitu olevan noin 34-40 miljoonan euron niin kuin arvoinen skädäämi. Niin. Mutta hän ei ollut todistetusti syyllistynyt siihen, mutta epäilyjä oli. Eli jotain ehkä hämärää. Niin. Ja tiesikö sitten jo liikaa? Niin, en tiedä. Tai sitten oli vähän, että nyt on kuulkaa hyvin vaikea tätä 700-sivuista raporttia niin kuin täysin painaa villasella, Niin. että jotain toimia tulee todennäköisesti tapahtumaan. Ja siellä on lasit oltu, että juu, mutta tuutko vielä kuitenkin käymään täällä meidän Jep. helikopteriajelulla? Niin, jep. Voi olla. Vasta nyt tosiaan vuosia myöhemmin, eli 25-26 tässä poikkeilla alkoi niin kuin nousta tämä homma uudestaan. Ja se lähti vähän niin kuin tästä syyskuun 25 tapahtuneesta tällaisesta nuorisovallankumouksesta Nepalissa. Eli tämä oli tällainen Z-sukupolven ajama korruption ja nepotismin vastainen kansannousu. Ja nepotismi, varmaan haluat tietää, mitä se tarkoittaa. Tiedän. Tiedätkö? Tiedän. Okei. No tietääkö kaikki muut? No mä kerron se kuitenkin. Se tarkoittaa, siis on tämmöinen hallintoa heikentävä korruption muoto, jossa niin kuin, hallinto suosii omia sukulaisiaan ja niin, antaa heille tällaisia tärkeitä asemia. Ja se voi tarkoittaa siis sitä, että voi epäpäteviä henkilöitä päätyä nyt sitten tärkeisiin rooleihin. Mutta joo, sehän me tiedettiin. Ja tällainen vähän niin kuin viimeinen niitti oli sitten tämmöinen somekielto, jonka tämä hallitus teki. Ja se hallitus siis sulki 26 sosiaalisen median alustaa, mukaan lukien Facebookin, YouTuben, WhatsAppin, Instagramin ja Signalin. Ja tämä oli näiden mielenosoittajien mielestä tällainen hallituksen keino hiljentää korruptiota ja nepotismia vastustavat kansalaiset. Mikä vähän siltä myös omaankin korvan kuulostaa. No, siitä alkoi sitten nämä mielenosoitukset. Ja ne oli aika pahat. Nepalin poliisi käytti tappavaa voimaa protestien tukahduttamiseen ja ainakin 19 ihmistä kuoli heti ensimmäisen päivän aikana ja satoja loukkaantui. No, tämä ei suinkaan hillinnyt niitä mielenosoituksia, vaan oikeastaan villitsi niitä enemmän. Ja nämä mielenosoittajat polttivat Kathmandussa sijaitsevan Nepalin parlamenttitalon. Ja näissä mielenosoituksissa kuoli kaikkiaan 72 ihmistä, loukkaantui jopa yli 2000. Ja sitten vielä lisäksi noin 13-15 000 vankia pakeni vankiloista ympäri Nepalia. Kun vähän oli semmoinen yleinen sekasorto joka puolella, niin tuli semmoinen kiva ikkuna heille. No, tämä kaikki kesti noin viikon. Ja se johti nyt tähän hallituksen vaihtumiseen ja uuden väliaikaisen pääministerin nimitykseen 13. syyskuuta. Ja se olikin Nepalin ensimmäinen naispääministeri. No, sitten maaliskuussa 2026 pidettiin uudet vaalit, jotka voitti tällainen korruptiota vastustanut RSP-puolue, jonka johtoon nousi tämmöinen 35-vuotias entinen räppäri Palendra Shah, joka on tehnyt tällaista korruptiota ja eriarvoisuutta vastustavaa musiikkia.
Ja tämän seurauksena syntyi sitten tämmöinen uusi poliittinen tilanne, jossa pystyttiin tällaiset vanhat hautautuneet asiat kaivella taas esiin. Ja tämmöinen kansalaisryhmä Deshpakta Khenchi tekikin tämän ilmoituksen heti näiden vallankumousten jälkimainingeissa tälle keskusrikospoliisille, siis tästä ne helikopterivakuutushommelista. Ja nyt oli vihdoinkin sitten semmoinen poliittinen tahto toimia, niin silloin sitten tämä keskusrikospoliisi tarttui tähän. Ja sitten nyt sen takia tämä on nyt uudelleen nyt noussut ja kaivettu ja ruvettu ihan toden teolla sitten selvittämään, että mistä tässä nyt on oikein kyse. Mutta onhan tämä vähän myös tämmöinen tietty, no en tiedä kuinka paljon oikeasti tulee vaikuttaa, mutta silleen mainehaitta kuitenkin tälleen Nepalin tolle turismille. Kyllä. Mikä on kuitenkin siellä sellainen aika iso työllistävä. Että kuitenkin mulla oli tässä, että turismiala työllistää Nepalissa noin 1,2 miljoonaa ihmistä. Niin. Jep. Ja tuo kuitenkin isosti rahaa valtiolle ja sitten niille muille liiketoiminnoille siinä. Jep. Niin on varmasti just näin ja sitten just jotain, noiden kauttahan usein saattaa jotain tämmöisiä ryhmäkanteita tai muita tulla sitten jotain niitä, mitä ne on, sairaaloita tai muita näitä yrityksiä kohtaan, että jengi on siellä heräileekin enemmän, että totta, että mullahan kävi samalla lailla. Ja, niin. Mutta joo, ei kyllä kauhean hyvä ja just toi pointti, mitä sanoit, että sit jos on mahdollisuus tolleen lähteä johonkin kapuamaan ja sä siihen niin kuin petsaat aika paljon ihan rahallisesti ja sitten fyysisesti ja henkisesti. Niin ja sitten, ajallisesti. Niin kuin, että meneekö sitten jo jonnekin muualle, missä ei ole tämmöistä ollut. Ja mitähän tämä nyt sitten tarkoittaa? Tuleeko tosiaan just tuollaisia ryhmäkanteita, kun jengi on silleen, että hetkinen, mullahan kävi noin. Jep. Mutta okei, aika fresh, että siellä on päästy vähän niin kuin silleen paremmalle tolalle ton hallituspuolen kanssa. Jep. Se on hyvä. Joo, siltähän tämä niinku vaikuttaisi. Ja samallahan justiin mitä alussa mainittiin siitä, että siellä on niinku sukupuolenvaihdos vähän ollut myös siellä. Sukupolven. Just. Tarkkana. Toimii tähän paremmin. Niin siellä just niillä niillä yrittäjillä ja muilla, niin voihan siinä olla, että siinä on sitten tapahtuu ihan nytkähdyksiä parempaankin. Jep. No sitten jos hypätään seuraavaan keissiin suoraan, joka siis tapahtui toisella vuorella. Eri vuori, mutta silti vuori. Tämä on siis vuori nimeltä Grosslochner. Ja se on taas sitten Itävallan korkein vuori. Korkeutta hällä on 3798 metriä. Paljon 3700? Joo. Et sehän on oikeastaan vain nyppylä. No, tälle nyppylälle lähti kuitenkin Thomas, 37-vuotias, ja hänen naisystävänsä Kertsin viime vuoden tammikuussa. Joo. Tämä pariskunta lähti valloittamaan tämmöistä reittiä, joka oli luokiteltu melko vaativaksi tällä asteikolla, vuoriasteikolla. Ja paikalliset oppaat on sanonut muun muassa niin, että jos et ole täysin ammattitaitoinen kiipeilijä, sinun pitäisi kiipeillä tätä reittiä talvella vain sitten niin kuin oppaan kanssa. Et varsinkin talvisin niin hyvinkin haastava. Joo. Ja tässä tämä Thomas oli melko kokenutkin tämmöisten haastavien olosuhteiden kiipeilijä, ja täten hän toimi tämän matkan niin kuin just suunnittelijana, vetovastuullisena. Ja sitten tämä naisystävä taas ei ollut aiemmin yrittänyt sitten yhtä tämmöistä pitkää ja haastavaa ja korkealle yltävää retkeä talviolosuhteissa. Että hänen kiipeilytaidot oli niin kuin merkittävästi huonommat nyt kuin tämän miehen. No, tosiaan he lähti sitten liikkeelle nyt 18. tammikuuta vuonna 2025 tosiaan. Ja he lähti tuossa aamun sarastaessa. He päätyivät tähän tämmöiseen aamiaispaikkaan, eli tämmöiselle reitin niin kuin viimeiselle välietapille, niin kello 13.30. Ja tämä kohta olisi ollut siis semmoinen, missä ne olisi voinut kääntyä vielä takaisinpäin, mutta sitten tämän jälkeen niin se oli taplattava sitten loppuun asti, tai se kääntyminen ei ollut oikein enää niin kuin suositeltavaa tai mahdollista tulla niin kuin alaspäin. No, mistä näistä tietää? Mutta niin kuin tämä oli semmoinen niin kuin viimeinen, että punnitse tässä kohtaa tarkasti,
haluatko vielä jatkaa, että sitten sen jälkeen se on niin kuin merkittävästi korkeampaa nousua, niin en mä tiedä sitten, voiko se olla joissain tilanteissa mahdotonta niin kuin tulla tosi jyrkästi alaspäin, jos sä oot pyrkinyt mennä ylöspäin. Täytyyhän sieltä jotenkin päästä alaspäin. Niin, mutta sitten sieltä niin kuin toiselta puolelta. Ai jaa. Oliko se näin? Joo. Sieltä mentiin niin kuin sitten. Joo. Sitten se vähän niin kuin ylitettiin se koko. Joo. No sittenhän se näin on. Ja tästä siis, tästä breakfast-spotista, niin oli vielä tuommoinen pikkasen päälle 300 metrin nousu. Niin kuin huipulle? Joo. No sitten hypätään niin kuin matkassa eteenpäin ja suunnilleen kello 8 illalla, niin ihan edelleen tässä niin kuin tosi vaikeassa spotissa ja maastossa siellä kiipeämässä. Ja tokiaan niin kuin rupeaa olemaan jo aika pimeätä, on yö ja talvi ja siellä oli muutenkin nuo olosuhteet jo tosiaan melko niin kuin todella huonot. Siellä oli pakkasta 9 astetta, mutta siellä oli ihan todella kova tuuli, niin kuin vuorella ilmeisesti on. Ja just senkin takia se pakkanen tuntui sitten jo lähemmäs 20 astetta, miinus 20 astetta. Joo. Joo. No tästä sitten toi just siellä se paikallinen alppipoliisi, tai joku parempi termi tälle, en tiedä, oli sitten yrittänyt olla heihin yhteydessä, kun he oli justiin tietoisia, että he ovat siellä, mutta ei ollut niinku kuulunut enää oikein mitään, ja ilmeisesti muutkin sitten kanssa siellä vuorilla olijat oli sitten esittäneet huolensa siitä, että he ovat tosiaan vielä siellä. Mutta tosiaan niiden puheluihin ei vastattu. Sitten 10 aikaan illalla niin toi helikopteri oli lähtenyt sitten katsomaan, skouttaamaan, että missä ne on. Ja oli löytänytkin ne ja niillä hakuvaloilla niin kuin valassut heidät ja odottanut, että antaako ne sen hätäsignaalin tai jotain niin kuin viittoa, että ovat niin kuin pulassa tai jotain, mutta ei tullut mitään signaalia tai sitä hätäsignaalia, että tarvisivat jeesiä. Okay. No sitten me tiedetään, että puolilta öin he oli siis noin 50 metrin päässä huipusta. Puolilta öin vasta? Joo. Oi. Ja sitten silloin nyt tämän tarinan mukaan niin se nainen rupesi olemaan niin kuin todella uupunut, hypoterminen, eikä pystynyt sitten enää jatkamaan sitä kapuamista. Sitten vähän tämän puolen yön jälkeen, 12:30 aikaan, on kirjattu nyt puhelu. Oli vähän epäselvää, että oliko se mies soittanut vai oliko hänelle nyt soitettu, ja hän vastasi. Oli vähän kahta eri versiota tästä. Mutta joka tapauksessa ne niin kun poliisit siellä se puhelu ei ollut kuulostanut semmoiselta niin kuin avunpyyntöpuhelulta. Ja tässä oli lainauskin, että se oli sanonut tosiaan se Thomas, että we don't need anything, everything is fine, kun siltä oli kysytty. No tämän puhelun jälkeen ne pelastusihmiset siellä yritti vielä monta kertaa tavoittaa näitä, laittoi WhatsApp-viestejä ja yritti soittaa monta kertaa ja just niin kuin täsmentää, että tarvitsetteko te siis apua vai ette. Mutta se Thomas ei vastannut. Sitten nähdään 2 yöllä, tai tiedetään 2 yöllä, että tämän Thomasin sanojen mukaan yhteisymmärryksessä he oli päätynyt siihen, että tämä Thomas lähtee hakemaan apua, kun se nainen ei pystynyt enää jatkamaan. Joten se nainen jäi sinne vuorelle odottamaan, ja sitten Thomas lähtee yksin sitten jatkamaan. Ja justiin siellä on videokuvaa sitten taas 3, kun nähdään, että se laskeutuu just sitä vuorta, niin kuin, ja siellä on vaan näkyy se yksi valokeila, mikä enää niin kuin tulee. Sitten 3 aikaan yöllä hän saa hälytettyä sitä apua, mutta sitten sääolosuhteiden vuoksi helikopteri ei voida tässä vaiheessa enää lähettää. Joten sitten ne myöskin pelastajat joutuu lähtemään niin kuin kävellen liikkeelle. Ja sitten nyt sen myötä niin 10 aikaan aamulla ne pääsee sinne sen naisen luo, jolloin hän on jo kylmettynyt sitten kuoliaksi. Oi ei. Ja tästä sitten nousi toki tämmöinen tutkinta, koska oli vähän epäilyttävää, en tiedä kai niistä. No, joka tapauksessa ainakin selvitys siitä, että mitä nyt on niin kuin lähtenyt tapahtumaan. Ja siinä tuli sitten aika paljon näitä epäilyttäviä seikkoja. Nyt ehkä sitä, niin kuin, että just tätä, mitä on niin kuin sitten loppuviimein tapahtunut. Mutta yksi merkittävä niin kuin nosto oli esimerkiksi just se, että sen miehen olisi, niin kuin, tai odotettiin, että hän tietää vähän paremmin ja on niin kuin valveutuneempi retkeilijä. Niin se jo, että ne lähti melko myöhään sitten loppuviimein siitä
siitä, mistä ne olisi voinut vielä kääntyä takaisin. Tai niin kuin, että se oli laskennallisesti vähän myöhään lähteä sit silloin, koska sitten ne joutui tosi niin kuin yötä vasten olemaan siellä. Ja sitten sääolosuhteet oli jo siinä vaiheessa tosi hurjat, niin ei ehkä olisi kannattanut lähteä ylipäätänsä enää. Sitten sillä naisella esimerkiksi oli niin kuin täysin epäsoveliaat varusteet siihen retkeilyyn. Sillä oli jotkut niin kuin tämmöiset lumilautailuun tarkoitetut semmoiset kengät, ei siis kunnon mitään vuoristomonokkeleita. Ja sitten hänellä oli silloin nyt pysty mihinkään kiipeämään. Niin, hänellä oli niin kuin lumilauta mukana, että oli vissiin ajatuksena ollut just se, että hän sitten laskisi sen niin kuin alas sieltä. Mut jep. Sitten tuossa oli just toi niinku aikataulutushaaste tai en tiedä haaste, mutta toi justiin, että niinku tosi paljon aikaa kuluu aina noissa väleissä. Ja sitten jäi tosi epäselväksi, että hälytettiinkö sitä apua niinku oikeastaan missään vaiheessa. Ja miksi et sä hälyttänyt sitä apua, kun sä olit siellä, vaan lähdet niinku taplaamaan alaspäin ja sitten vasta niinku, 4 tunnin päästä saat niinku kerrottua, että apua tarvittaisiin. Siis jos siellä kuitenkin pystyi puhelimella soittamaan, niin onhan toi tosi outoa. Mutta minkä takia myöskään se nainen ei itse hälyttänyt apua? Vai oliko se sitten niin huonossa kunnossa jo siinä vaiheessa, ettei se pystynyt? No jep, koska heillä oli ollut siis nämä älykellot tai muut, mistä sitten katsottiin sitä dataa. Niin kun tämä Thomas oli sanonut, että silloin kun se pelastushelikopteri silloin 10 aikaa lensi siitä heidän yli, niin heillä ei ollut vielä silloin ollenkaan paha tilanne. Ja että esimerkiksi se nainenkaan ei olisi, että se vasta välittömästi sen jälkeen niin rupesi olemaan tosi paljon huonommassa kunnossa. Mutta sitten kellodata näytti toista, että jo ennen sitä niin niiden niinku fyysinen kunto oli aika romahtanut. Ja toi nainen vissiin oli niinku kipeänä silloin, että hänellä oli niinku särkylääkettä muutenkin jo kehossa ja vissiin oli ollut joku niinku alkava keuhkokuume. Tai niin. Okei, no tuossa on kyllä mennyt nyt ihan vihkoa sitten kaikki, mutta on kyllä ollut myös vähän, en tiedä sitten, onkohan tämä nainenkaan oikein tiennyt, että mihin hän on niinku lähdössä, koska jos se on lähtenyt kipeänä jossain lumilautailukengissä. Mutta luulisi, että tai miten toi mieskin sitten on voinut olla noin tietämätön, koska kyllähän toikin jo kertoo, että se on ihan helvetin vaativaa, että jos sä oot 300 metrin, oliko se on niinku korkeus? Joo, no kuitenkin. Tai 300 metriä oli niinku se niinku, polku, niin, se loppuhuippukohta, mikä oli niinku ymmärtääkseni just se niinku vaativin, mistä niin. Mutta oliko se niinku, että se on 300 se korkeusero, vai oliko se tai se matka oli enää 300 metriä? Joo, matka oli 300, että just mitattuna silleen niinku, miten se niinku menisi. Joo. Ei niinku. Okei. No sehän on siis tosi vähän. Niin. Että senhän täytyy olla ihan helvetin vaativa, jos se niinku kestää noin kauan. Jep. Niin. Tuntitolkulla. Jep. Vai mitä on sitten niinku käynyt. Mutta niin, nimenomaan, ja kyllähän tuossa oli sanottu, että jos talvella meet, niin on niinku tosi vaativa. Ja tuolla, en mä tiedä siis, niinku, jossain lähteessä oli niin, että se nainen olisi laittanut, tai vähän ollut niinku epäröivä siinä ennen lähtöä ja laittanut justiin viestiä, että hän ei usko, niinku, että hän pystyy siihen, tai niinku, että hänellä on tarvittavat taidot niinku, lähteä siihen reissulle, mutta sitten ilmeisesti tämä mies oli saanut sen niinku, kuitenkin suostuteltua, vai oliko sitten itse päättänyt, mutta kuitenkin. Et ei varmasti ihan tiennyt sitten, että mitä oli tulossa. Mutta tämä mies hän tiesi, hän oli kuitenkin kokeneempi ja näin. Okei. Niin sillä oli ollut jo tällaisia vastaavia vuoria kiipeiltynä. Jep. Miten se on sitten päästänyt sen naisen jossain lumilautakengissä sinne? Älä. Itse pystyy käymään niissä hädin tuskin pystyy kaupassa käymään. Silloinkin näyttää sellaiset muumilta, kun kävelee. Niin. Miten se ei ikinä voisi onnistua? Niin. Jep. No joo, no sitten, no tämä menee vaan hirveämmäksi koko ajan, mutta kuitenkin, siis tämä Thomas oli niinku, tämä Thomas oli sanonut siis, että hän olisi ennen lähtöään sieltä sen naisen luota niinku sitonut, tai sitonut hänet niinku kiveen kiinni tai johonkin lohkareeseen. No niin, siis ilmeisesti ajatuksena on, että se nainen ei sitten sieltä tippuisi, mutta en mä tiedä, kuulostaa niin vitun oudolta toikin. Ja sitten niinku, tosta ei nyt voida olla varmoja, että oliko se näin, koska se nainen löytyi sitten niinku jostain tämmöiseltä vähän kielekkeeltä niinku, aika silleen niinku retkotusasennossa ja vissiin vähän niinku silleen
niin kuin kamat siellä sun täällä, että niin kuin vaikutti vähän myös siltä, että hän olisi voinut niin kuin tippua. Okei. Okay. Sitten plus se Thomas ei pystynyt niin kuin kertomaan, että miksi, mutta sille, kun se jätti sen, tai sillä naisella ei ollut niitä niin kuin lämpö- ja suojapeittoja tai sitä semmoista lämpötelttaa, että hän ei pukenut hänelle niitä, kun hän lähti, vaan ne löytyi sen naisen repusta käyttämättöminä. Mutta sen naisenhan on täytynyt olla jo tosi huonossa kunnossa tuossa, jos ei se pysty tajua siitä niin laittaa noita päälleen. Jep. Jos se on ollut edes, pystytäänkö siitä niin kellosta näkemään esimerkiksi sitä tarkkaa kuolinaikaa? Ei ainakaan tullut ilmi, että olisi voinut, ja en tiedä sitten, voihan se olla, että sekin on, niin kuin, että onko se enää ollut silloin niin kuin, niin päälläkään. Jossain vaiheessa, niin totta. Jep. Joo, en tiedä. Vaikuttaa kyllä vähän shadyltä. Älä. Onko se ollut elossakaan oikeasti enää se nainen, kun se on lähtenyt se mies sieltä. Niin, koska sitten tuossa, niinku, että jos 10:ltäkin se oli se, että jos se sanoi se mies, että 10 aikaan, niin se niinku sen naisen olo huono, niin niinku merkittävästi. Niin mihin on uhrattu siinä sitten 3 tuntia. Niin. Niin. Niin sitten lähdetty kävelemään, kun sä olisit voinut niinku myös soittaa. Niin. Jep. Siis en tiedä, joko toi on oikeasti, tuossa on jotain tosi hämärää, tai sitten toi mies on ihan täysin idiootti. Niin, jep. Joka sekään ei ole anteeksi annettavaa. Niin. No, sitten vielä. No tosiaan oikeuteenhan tästä siis mentiin. No syytä onkin. Jep. Ja siellä oikeudessa siis siellä oli tämä Häiskän ex-tyttöystävä myös todistamassa. Ja hän kertoi, että hän oli ollut Thomasin kanssa tällä samalla vuorella. Heillä oli myös ollut retki, he oli tehneet sen kesällä, mutta siellä tämän naisen kunto oli siis alkanut myöskin romahtaa ja olo huonontua kesken kiipeämisen. Ja sitten se hänen otsalampuunsa oli lakannut toimimasta. Miten sattukin? Ja hän oli sitten alkanut tästä panikoimaan se nainen ja vähän silleen mennyt vähän semmoiseen paniikkimoodiin, ruvennut itkeä ja vähän huutamaan ja ollut hädissään. Niin tämä Thomas oli tässä sitten nähnyt ratkaisuksi, että hän tosiaan sieltä keskellä yötä sitten lähtee huitsin hitoille ja jättää tämän naisen sinne. Se oli heille viimeinen retki sitten yhdessä, mutta ensinnäkin Thomas oli ollut siellä vuorella aikaisemminkin. Pitäisi vähän osata sanoa, että mikä sieltä tulee. Ja onhan tässä nyt joku pienimuotoinen tapa. Jep, kuulostaa vähän joltain sairaalta tappofantasialta. Niin. Et se vähän niin kuin yritti jo kerran, tajus, että eihän tämä kesällä onnistu. Jep. Nähän selvii tästä. Niin. Mutta en ihan niinku tarpeet. Ihan kyllä. Jep. Kyllä outoa. No, sitten tosiaan mitä niinku meidän arvon tuomarit ja tuomioistuin tästä linjaili, niin kokivat kyllä, että koska se mies oli kokeneempi, ylipäätänsä se retken suunnittelija ja tämmöinen niinku vastuuhenkilö ja just se, että se nainen oli luottanut siihen, että se mies, niinku, että sillä on homma hanskassa ja se niinku pystyy tämän homma vetää loppuun ja auttamaan tarvittaessa. Niin nämä niinku vähän nyt sitten niinku ikään kuin nousi tätä miestä vastaan justiin nämä pointit. Ja sitten myös nämä niinku useat tämmöiset, mitä tuossa nyt käytiin, nämä virheet läpi, mitkä olisi niinku ihan perus just järjen käytöllä ollut vältettävissä. Mutta sitten se tuomari niinku näki tämän enemmän kuitenkin tämmöisenä vähän niin kuin harmillisten sattumusten sarjana, eikä niinkään, että tässä nyt olisi ollut joku murhaaja tai kylmäsydäminen ihminen. Ja esimerkiksi tämä Exen tapaus niin ei ollut mitenkään oleellinen nyt, tai että sitä ei niin kuin voitu noteraa, että se ei niin kuin liity mitenkään tähän tilanteeseen. Sitten pidettiin myös lieventävänä asianhaarana sitä, että tämä äijä siis oli menettänyt nyt sen rakkaansa. Niin, jos ei se nyt ollut se pyrkimyskin. Niin, jep. Ja niin kuin, what? Niin. Eihän se siinä vaiheessa ollut menettänyt sitä, kun tämä niin kuin tapahtui, että mikä helvetin syy se on. Tai joku kai tämmöinen, että olet kärsinyt jo niin paljon, kun menetit tämän kultasi. Mitä? Ja sitten toinen oli tämä, että kun tästä tuli tosiaan somessa aikamoinen hullabaloo, ja niin kuin ihan syystäkin, koska tämä on täynnä shadeja
sarjoja, niin hän koki, että tämäkin sitten on vähän, kun on jo ollut aika vaikeaa ja ikävää tälle Thomasille, niin tämä oli myös tämmöinen lieventävä. Niin lopulta tämä äijä tuomittiin törkeästä, vai miten se oli vielä, jostain törkeästä vahingossa tapahtuneesta tai jostain tämmöinen niin kuin vahingon tuottaminen. Niin, tai joku näin. Mutta joo, niin siis 5 kuukauden ehdollinen vankeusrangaistus sekä 9 400 euron sakot. No niin. Ja tämä Thomas sekä syyttäjä valittaa tuomiosta, että se ei ole vissiin vielä täysin lopullinen. Oikeesti? Jep. Ihan sairasta. Jep. Toi on muutenkin jotenkin, en tiedä, ihan käsittämätöntä toi niinku, että miten se voi olla nykyään, tai miten se voi olla tuollainen juttu, että just tolleen vaikka vuorella, niin että siellä voi vaan jonkun jättää niin. Tolleen, että sehän olisi normaalissakin elämässä heitteille jättö, jos et sä auta ihmistä, joka tarvii apua. Mietin vaikka just sitä Mount Everestia tai näitäkin, kun siellähän on myös ollut näitä tapauksia, että joku tyyli on paleltumassa hengiltä siinä ja jengi vaan kävelee ohi. Jep. Oliko se yksikin mies, joka oli jäätymässä siinä varrella tai jossakin kohtaa sitä reittiä ja tyyli 40 ihmistä käveli ohi eikä kukaan auta niin kuin matkalla ylös ja tullessa alas. Että sitten siitä on tullut vähän tommonen, että no täällä vuorella nyt sitten niin. Kaikki vastaa itsestään. Joo. Sitten kun sitä miettii, niin onhan se niin kuin ihan sairasta, että jengi on siellä sille, että tämä minun pääseminen tuonne huipulle on tärkeämpää kuin se, että tässä nyt joku ihminen sattuu kuolemaan. Jep, niin. Ja ihan sitten, hirveän itsekästä. Niin, ja kun ei se, mitä noita nyt just katsottu noita dokkareita ja näitä luettu tästä aiheesta, niin se ei kuitenkaan ole ilmeisesti aina ollut tollasta. Että aikoinaan kuitenkin just tällaiset vuorikiipeilyretkikunnat on huolehtinut toisistaan ja ei todellakaan ole jätetty ketään jälkeen. Ja sen takia, että ei ole niin kuin pysynyt siinä tahdissa, niin olisi sitten vaan, pärjäile. Että meillä on nyt suunta tonne huipulle, että jos et pysy mukana, niin sitten voit jäädä siihen jäätymään hengiltä. Niin miten siitä on nyt tullut tuollainen, että se on jotenkin niin suorituskeskeistä tai sellaista, että ihmiset ajattelee vaan sitä omaa pääsyään sinne. Ihan jotenkin käsittämätöntä. Se on kyllä. Ei vaan jotenkin pysty ymmärtämään, mutta... Niin. Ja just ehkä, no tähän vähän ehkä viitaten, tai ainakin asian vierestä, mutta just tämä Alpine Divorce-ilmiö, joka nyt vähän räjähti sitten ton keissin myötä. Mutta siis tässähän tämän tapauksen tuomioon ja tämän myötä niin paljon varsinkin naiset on tullut justiin julki tämmöisten omien kokemustensa kanssa, jossa he on ollut vaikka jollain ihan jollain maastoretkelläkin tai sitten jossain tämmöisillä vaativammissakin olosuhteissa. Ja sitten se heidän kumppani on jättänyt heidät sinne. Ja tämä siis sen takia täällä on tämmöinen nimi, tämä juontaa tuonne 1893-luvulle, jolloin tämmöinen Robert Barr-niminen henkilö on kirjoittanut novellin siis tästä aiheesta. Eli miehestä, joka oli tyytymätön parisuhteensa ja sitten suunnittelee pudottavansa vaimonsa kuolemaan Sveitsin alpeilla. Niin siitä toi nimi, mutta siis vähänhän se on tommonen ei ehkä anna ymmärtää, tai vähän tommonen leikkisä sitten kuitenkin tämmöiselle asialle, mitä selkeästi jossain määrin tapahtuu ja missä on sitten ollut aika hirveitäkin nämä seuraukset. Mutta siis TikTokissa näitä ja muutenkin Suomessa on näitä aika paljon kommentteja tullut näihin just johonkin videoihin, missä naiset on sitten kertonut, pääasiassa naiset kertonut näitä tapauksiaan. Ja on esimerkiksi niin, että yksi nainen kertoi, että he oli siis ollut Grand Canyonissa miehensä tai kumppaninsa kanssa vaeltamassa. Ja sitten se nainen oli jätetty sinne yksin ja se joutui 12 tunnin vaelluksen tekemään sieltä yksin, kun se sen poikaystävä jätti sen sinne. Ja oli saanut sitten apua joltain kanssa kulkijoilta. Siis suunnattiinko siinä, minkä takia se oli jättänyt? Siis näissä on useissa ollut se, että henkilöt justiin, että joko on tullut joku riita, tai sitten, että usein on myös semmoisia, että se toinen
vaikka kulkee liian hitaasti, niin sitten vaan niin kuin jätetään se sinne. Eli siinäkin on vaan jotenkin nähdään se oma suoritus niin tärkeänä, että minun täytyy saada tästä nyt maksimaalinen hyöty irti ja päästä nyt tässä ja tässä ajassa tänne näin. Ja sinä olet liian hidas. Jep. Käsittämätöntä. Ja joissain oli... Se siitä mukavasta yhteisestä iltapäivästä. Niin. Sitten toinen nainen kertoo myöskin, että hänen kumppaninsa oli jättänyt yksin hänen sitten laskeutumaan tältä heidän vaellukseltaan. Ja hän oli sitten sen myötä kärsinyt aivoturvotuksesta, infektioituneista rakkuloista ja aliravitsemuksesta, kun hän sieltä niin kuin selviytyi yksin sitten kotiin. Ja sitten tämä mies oli myöhemmin niin kuin kertonut, että hän jätti sen naisen sinne niin kuin testatakseen häntä. Niin sitten ilmeisesti myös on just niin kuin paljon tämmöistä, että niin kuin koetaan sitä semmoista valtaa ja semmoista jossain määrin egoistisuuttakin siitä, että niin kuin pystyy vähän niin kuin todistamaan just että ethän se pärjääkään ilman mua tai jotain niin kuin tämmöistä. Niin, täällä erämaassa, johon mä oon meidät johdattanut. Jep. Mä en edes tiedä, mitä mä sanoisin. Jep, että siis ilmeisesti nyt on niinku ihan oikeakin ongelma se, että joko sut saatetaan tuommoinen niinku houkutella, mutta vähän silleen niinku väärin lupauksin houkutella tuommoiselle rankemmallekin vuorikiipeilymatkalle, jossa sitten pahimmassa tilanteessa niin sä kuolet sinne tai johonkin vittu erämaahan. Sinnekään nyt voi jättää ketään. Jep. Ja siis voin kyllä niinku kuvitella tuon tilanteen, että voi olla, että monesti ehkä just se fyysisesti heikompi osapuoli on se nainen. Ja sitten se saattaa olla vähän silleen, että en mä nyt oikein tiedä, että jaksaanko mä vaikka tätä. Että kuulostaa aika vaativalta ja näin. Ja sitten se mies saattaa olla silleen, että joo, kyllä se jaksat, ei tää ole paha. Että vaikka sitten saattaa ehkä ne omat epäilyt vähän niin kuin jäädä. Jep, ja mä kyllä pidän huolen, että kyllä. Niin kyllä sinä jaksat, joo, mennään yhdessä ja sitten ei mennäkään. Jep, ei jaksetakaan ottaa ja jätetään ilman, niin kuin varustukset on sitten toisen repussa ja niin kuin muuta. Niin mitä helvettiä. Ja sitten ilmeisen paljon myös näitä tämmöisiä vähän kevyempiä, että sitten jossain vaan milloin milläkin luontopolulla niin jaksaa enää katsella toista ja tulee vaikka justiin joku riita ja sitten vaan niin kuin lähdetään pois. Että onko siinä kyse siitä, että ei vaan niin kuin oikeasti ymmärrä, että on tosi vaarallista jättää toinen sinne vai onko se vähän just tämmöinen niin kuin näpäytys, että niin kuin vittu selvii itse sitten. Niin, jep. Mutta näitäkään niin kuin uusi pelko unlocked taas. Niin. Tai sillä, että en mä nyt lähtisikään kenenkään mä lähden sun kanssa. Ja sä tiedät, että mä oon saanut olla varuilla. Mutta siis niinku ihan... Eli jatkossa kaikki naiset, ottakaa omat kompassit mukaan ja vesipullot. Ja älkää lähtekö kenenkään kanssa, ette luota 110%. Jep. En mä tiedä, voiko niin paljon kenenkään luottaa, mutta kuitenkin. Jep. On toi kyllä aikamoista, että ei ainakaan kenenkään kovin uuden tuttavuuden kanssa kannata lähteä minnekään kauhean vaativille. Ja ehkä siihen lähimettään voi mennä sinivuokkoja keräämään, mutta... Ja koko ajan pysyt tarkkana, että... näkyy polun pää. Jep. Mutta niin, että siis tästä on nyt niinku noussut aika ilmiö ja niinku monet on ollut sillä, että ei perse, että mähän on ton myöskin kokenut. Että tolleen mullekin on tehty. Että tästä niinku vähän on tullut senkin myötä tämmöinen niinku ilmiö, kun niinku ihmiset on tunnistanut, että no oi saatana. Tai sitten jotain sillä. Hetkinen. What? No mulle käy joka sunnuntai. Niin, että sitten just on ollut pohdintaa siitä, että voiko tämä olla myös tämmöinen niinku tapa päästä eroon toisesta niinku pysyvästi tai sitten sillä niinku päättää joku suhde. Niin. Että ei ole tarpeeksi niinku pokkaa tehdä sitä millään muulla tavalla, niin ei varmaan kauhean moni ei jatka suhdetta sen jälkeen, jos sä hylkäät meitä. No toivottavasti. Niin joo. Mutta tosiaan tästä on nyt tullut sen verran tämmöinen trendi, että esimerkiksi just Tinder-biossakin on jengillä jo mainintaa, että ei tämmöisiä tapauksia sitten, tai sitten vastaavasti todettu, että en tee tämmöistä sitten. Niin, en lähde alle puolen vuoden tuntemisella minnekään 3 kilometriä pidemmälle luontopolulle. Niin. Mutta siinä mielessä onhan se vaan siinä tilanteessa, jos tiedät, että pystyt niinku pitämään itsestäsikin huolta ja niinku
näin, niin sit onhan se siinä mielessä semmoinen hyvä testi myös johonkin tämmöiseen potentiaaliseen suhteeseen, että sitten vähän kun hommat rupeaa menee siellä niin kuin niin, niillä, mitä toinen tekee, että lähteekö se ja sitten sä jäät sinne. Jep. Tiesin, että sä teet tätä. Jep. Vai mikä, mutta joo, että jep. Semmoistakin liikkeellä. Joo, me ei kyllä tuossa tilanteessa pärjätä. Mä just rupesin vaan muistelemaan niitä kertoja, kun me ollaan jossain luontopallolla kompassin kanssa pyöritty siinä. Mistä me tultiin? Jep. No, onneksi aika monessa paikassa toimii verkko nykyään, niin. Mutta monessa ei. Niin, et ei varmaan niin kannata mihinkään niin johonkin Suomen erämaahankaan lähteä niin no ihan ei varmaan. Niin millään. No ethän se nyt ikinä voi lähteä mihinkään vaan sillä ajatuksella, että sä luotat, että se toinen sitten hanskaa, jos jotain tulee. Hui. Semmoista kevyttä. No siinä oli nyt sitten kaikki vaarat, mitä vuorella voi kohdata. No ei sentään. Joo ei. Voi siellä varmasti kyllä. Niin, voi esimerkiksi törmätä vaikka karhuun. Karhu kävi munkin mielessä. Näinkin on käynyt. No, se ei nyt tähän jaksoon mahtunut. No nyt, jotta loppupuoli kevenisi, niin täällä oli vielä muutama tämmöinen nosto, mitä ihmiset on nyt sitten vaikka tehneet kiivetessään Mount Everestille. Niin muun muassa vuonna 2005 niin tämmöiset Moni Mulepati ja Bem Dorje, joka oli siis Sherpa, niin kiipesivät tänne Everestin huipulle ja päättivät sitten, että siellä metreissä ja 20 asteen pakkasessa he päättivät sitten mennä naimisiin. He otti siellä happinaamarit hetkeksi pois, laittoivat semmoiset niin kuin morsiuskranssit kaulaan ja vaihtoivat siinä sitten vihkisanat. Okay. Ja muut huipulla olijat, katsojat olivat hieman hämillään ja eivät osanneet aavistaa, että niissä kutimissa sitten häävieraiksi asti päätyvät, mutta kuitenkin ihan söpö, heidän yhteinen hetki. Ja sitten, no toinen semmoinen vähän erilainen esimerkki oli sitten tämä Devon Levesque, joka oli siis onkin amerikkalainen fitness-influensseri, jotka ilmeisesti myös niin kuin kipelee vuorille. Jep. Okidoki. Niin hän oli kiivennyt sinne toukokuussa 2024. Ja sitten toki, koska pitää jotain siistiä siellä tehdä, niin hän päätti tehdä niin kuin tämmöisen takaperin voltin. Ja siinä sitten tohinassa niin melkein lonkkasi, vai miten tämä nyt sanoisi, no melkein potkasi siis naapuriarvon kiipeilijöitä siinä ja niin kuin meni vissiin vähän se stuntti sillain pikkasen sähellyksen näköiseksi. Ja se ei sitten ehkä niin kuin kirvoittanut niin paljon semmoista hurraa-huutoja ja että teitpä siististi äijä, vaan ehkä sitten some oli enemmän sitä mieltä, että olet idiootti. Jep, joo. Ja justiin vähän sillä niin kuin, että no niin kuin korkeimman kohdan idiootti. Mutta joo, että paljon sinne on vuosien varrella mahtunut, mutta ehkä niin kuin myös se, että teit mitä tyhmää siellä vaan. Jotkut oli pelannut jotain shakkia tai tuonut jotain, joku oli, noin mitä ne on, siis jonkun tämmöisen vähän niin kuin reivitkin pitänyt siellä jossain basecampissa. Toiset katsoo koko ajan taakseensa, että tuleeko sieltä lumipyöryjä kohta, kun tämä basso jytkyy täällä. Mutta silleen, että kyllähän sä niin kuin pääset tekemään siellä vielä pitkän aikaa semmoisen ensimmäisenä jonkun tommosen urpouden, kun siellä on vielä niin vähän käynyt. Mutta totta, jep. Mutta kyllähän niilläkin mahdollisesti saa sitten taas vähän. Niin. Mähän olen itse vienyt kissan vuoren huipulle. Jep. En ihan Mount Everestin huipulle, mutta aika liki. Aika liki, niin. Jep. Ja miulle se on varmaan vähän niin kuin, että vuori kuin vuori, niin tuli vallotettua. Niin, niinpä. Joo, ei kuitenkaan varmaan kauhean moni kissa ole kivennyt vuorelle. No, paitsi vuorikissat. No vuorikissat, no joo, niitähän kyllä tietty. No, näin se kuitenkin on. Kiitos kaikille tästä vuorijaksosta. Tästä vuorijaksosta ja
jos joku on nyt menossa sinne Mount Everestille, niin hyvää matkaa ja turvallista matkaa. Toivottavasti tulee huiputuksia. Just näin. Joo, mutta kiitos vielä kaikille ja tulkaa taas ensi kerralla meidän mukaan kuuntelemaan juttuja jostain toisesta ilmiöstä. Jo vain. Kiitos. Moi moi. Moi moi.